Morjesta. Ensinnäkään mä en ole millään tavalla Aromasenseen liitännäinen, vaan mä oon tyytyväinen asiakas. Mä ostin Aromasensen suihkunpää viimeksi messuilta, kun mä kuulin, että mun kollega oli säästänyt 37% hänen vuotuisesta vesilaskustaan, kun oli vaihtanut Aromasensen suihkunpäähän. Mä olin silloin vuosi sitten ollut tosi skeptinen tämän kanssa, mutta heti kun mä kuulin kollegalta nämä luvut, niin mä totesin, että munkin pitää saada tollanen. No, ostin sen tosiaan kuukausi sitten ja nyt on käyttänyt sitä niin, että aikaisemmin mä väänsin mun suihkun aina täysille, jotta mä sain hyvän suihkutuntuman. Nytten mä käytän sitä noin 1/4–1/5 paineella sitä suihkua, eli hädin tuskin suihku auki. Ja silti mä saan sen saman ihanan suihkukokemuksen siitä. Toisin sanoen mäkin uskon, että multa lähtee se 30–40% veden kulutuksesta vuosittain. Ja niin isossa kodissa kuin meillä on, niin mä lasken, että tämä säästää yli 400 € vuodessa pelkästään vesilaskussa. Saati sitten, mitä se on niin kuin siinä, kun lämmitetään energialla sitä lämmintä vettä. Niin ne säästöt ei ole edes tässä 400 € mukana. Niin mun mielestä jokaisessa Suomen kodissa, jokaisessa Suomen hotellissa ja kaikkialla, missä käytetään suihkuja, ne pitäisi olla tämmöinen. Niin tee ekoteko ja nauti siitä itse samalla. Osta Aromasensen suihkunpää. Tää ei ole maksettu mainos. Tää on omakohtainen kokemus. Tee se. Hyvä, kiitti Vesa.